Okei. Jee, mä oon tämmönen feikki rocks-tähti. Mä pesin meikit pois ja en jaksa näyttää rumaa naamaa. Joo, Tää on meidän viimeinen päivitys Japanista. Me ollaan Osakassa tälleen vaihteeksi tässä. Ei olla samassa huoneessa sentään. Mut samassa hotellissa edelleen ollaan. Joo. Tosi siistiä. Meitä ei muistettu. Ei sentään, oli eri pappara siellä. Ja mutta sama munkki kävi kysymässä samat nyt meiltä. Joo, siis me selitettiin siis yhdessä, että joku oli kysynyt, että missä me ollaan, ja sitten se on selittänyt Suomesta meille hirveästi selityksen. Niin tänään me oltiin kaupan, missä Saana meni hakemaan kaupasta ruokaa, niin minä jäin siihen ulos, niin silloin ei tänään Hawaii-paitaa. Mut niin joo, tästä on enemmän selitystä joo, tosiaan. Joo. Ja me tultiin tänään junalla Kiotosta tänne Osakaan, jätettiin tavarat ja sitten mentiin Shinsaibashi ja Amemuraan ja meillä on tällä hetkellä yhteensä 72 jeniä. Joo, ei kaikki meni. Yhteensä joista 4 jeniä on muun, eli Epun vähän enemmän rahaa kuin mulla. Varmaan meni ainakin hyvää tekeväisyysboksiin. Niin, sitten meillä on tietysti erikseen on huomiselle meidän lentokenttäjunarahat, koska ei me nyt ihan sentään niin tyhmiä olla. Ja ruokaakin on aamulla, jee. Ja ei tällä kertaa misokeittoa ja paahtoleipää ja banaania. Nyt on ihan, mulla on ainakin sushi-linja. Ja mulla on onigiri. Yeah. Viimeinen kerta merilevää ennen kuin pääsee taas kotiin. Ja joo. Mitäs me muuta? Ei hirveä mitään ihmeellistä. Nyt ollaan vaan pakattu ja mä en tajua. Aikaisemmin kaikki tavarat on mennyt tosi hyvin. Ja nyt mun piti alkaa kikkailemaan vasta, mikä mun mielestä oli tosi outo ja erittäin B-mäistä sanotaanko, että viimeisenä iltana mikään ei tunnu menevän paikalleen, mut joo, ja kohta mennään kylpyyn ja sit mennään nukkuun ja sitkin aamulla herätys. 8 herätys ja puoli 9 lähtee juna tosta Shinimamien asemalta. Ja sitten mennään kanssa lentokentälle ja sieltä mennään kotiin. Ranskan kautta. Ranskan kautta kotiin, mutta tällä kertaa on vain 2 tuntia vaihtoa. Viimeksi oli 4, niin tää on vähän puolitettu. Joo. Niin sit me ollaan joskus 11 illalla Suomen aikaa Helsinki-Vantaan lentokentällä, mikä on aika hämmentävää, koska Suomessa ei nyt vähän aikaa oltu. No, ehkä vähän. Surprise! Ja kiitos kaikille, kun olette jaksaneet seurata meidän matkaa. Me kiitettiinkin siinä edellisessä videossa, mutta kiitetään nyt uudestaan. Ja kiitos kommenteista ja kaikesta mahdollisesta, vähän siistiä. Ja älkää tosiaan lopettako lukemista. Meillä tulee vielä kaikki mielenkiintoisia tai vähemmän mielenkiintoisia päivityksiä myöhemmin. Ja tuo ulkona on kaunis vaaleanpunainen taivas ja muu ei enää mitään sanottavaa. Joo, ei mulkaan. Joo, älkää lopettako lukemista, vaikka me lähdetään täältä pois. Tai tullaan takaisin Suomeen. Jee. Joo. Tulee lisää päivityksiä varmaan jotain. Tämähän perseestä tulee PR, mä haluun JR. Mutta on varmaan jotain. Anna vettä, voi juoda, se maistuu hyvältä. No mulla on vähän, että olisi jäädä pidemmäksi aikaa, jos ei pari asiaa täällä, niin olisin ihan mielelläni täällä pidempäänkin. Esimerkiksi hyvä ruoka. Joo. Mut joo. Tää nyt tästä sitten Nojaa! Ei tuu oikein mitään mieleen. Hieno matka, Saana! Nojaa! Nonni, tää loppuu. Okei, nyt loppuu.